Tervetuloa Kuuman-ryhmän sarjaan Käytän itse ja suosittelen. Käydään läpi muutama semmoinen osa, mitä tässä tämän kauden aikana on testattu kilpailuolosuhteissa. Ja ensimmäisenä niin Husse Powerin satula, joka tälle pitkällä vartalolla olevalle ihmiselle on hyvä siksi, että se on 20 milliä korkeampi kuin standardi ja sitten se on erittäin pitävä päällinen, joka myös esimerkiksi talvella lumipölyssä on ollut hyvä ja pitävä. Sitten tehoasioista tässä pyörässä, niin voimaahan on lähtökohtaisesti tarpeeksi, mutta Acran äänenvaimentaja tähän on laitettu lisää, kiertää ylhäältä vähän paremmin ja sen lisäksi niin tehokartta, tai ehkä lähinnä toi valitsin, niin täällä on penkin alla semmoinen pieni mokkula ja siitä johto tuohon stongaan ja siinä valitsin 2 eri tehoaluetta. Sitten yksi semmoinen ongelma, mikä meikäläisellä on ollut lapsesta saakka, yksi niistä monista, mutta semmoinen takajarru kiehuu, eli tulee sidottua liikaa tuolla takajarrulla ja jarrut häviää, niin siihen on löytynyt kyllä hyvä ratkaisu. Se on tämmöinen lisäsäiliö, mikä ruuvataan tuohon nestesäiliön tilavuuden laajentamiseksi. Ja se on poistanut käytännössä sen kiehumisongelman. Sitten mitä muuta tähän tuotteeseen on laitettu, niin Husse Powerilta löytyy tämmöiset kätevät venttiilit, millä pystytään laskemaan ilmat veke keulasta. Se on kisan aikana, ei nyt ihan ajaessa, mutta pätkälle lähtiessä, niin ei tarvita ruuvimeisseliä. Joo, syylareissa löytyy tuommoiset Husqvarnan tarrat, ei pelkkä ulkonäköasia, vaan lika ei tartu niihin niin herkästi kuin ilman tarroja. Sitten katsotaan tätä Olli Kuuselan pyörää, tässäkin on ihan muutama semmoinen vakiosta poikkeava juttu. Husse Powerilta löytyy todella kätevä ominaisuus, eli jousen esijännityksen sanotaan pikasäätö. Eli suoraan tuosta vaan ruuvataan ja pystytään jäykistämään tai löysentämään jousta. Sitten jos valmistautuu johonkin raakaa koitokseen, niin kuin Romaniaksiin tai Six Daysiin, niin jäähdyttäjät pystyy suojaamaan todella miehekkäällä suojalla. Kevyt, mutta toimiva. Meinasi äsken jo unohtua, mutta todella tärkeät osat on donitsit. Tietenkin Husqvarna. Etuakselissa on lisätty tuommoinen kahva. Stanussahan se on pelkkä mutteri siinä päässä, toi on nopeampi vetästä pois, kun ruvetaan rengashommiin. No sitten tähän yksilöön on vaihdettu vakiosta niin tanko, renttaali 996, takaiskarikin on vaihdettu. Sitten täältä toiselta puolelta niin Husse Powerin ketjunohjuri, alkuperäinen on korvattu sillä. Vakiomuovinen pohjapanssari on korvattu tämmöisellä alumiinisella, vähän paremmin suojaa antavalla versiolla, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin osumiahan siihen on tullut. Ja siinäpä ne oikeastaan tästä pyörästä on ne muutokset siihen vakioon. Vakiollakin pärjää hyvin, tähän on nyt haettu vain henkilökohtaisten mieltymysten mukaisia juttuja.